Okei. Okay. Onks Outin puolesta? On. Saa mennä. Elikkä, hyvät naiset ja herrat, aloitamme tämän kilpailun viimeisen erän. Meillä on Boogie Woogin nopea yleinen A-kierros ja luokka. Ja pyydänkin heti tästä sen enempiä änkyttämättä lavalle pari numero 179, Samuli Kalliala sekä Pinja Sarviluoma, Bounce Hämeenlinna! Katsoo. Kiitos vaan, Samuli. On se Pinjan hymy kans, voi että. It's love. No niin, eteenpäin. Seuraavana pyydetään tänne lavalle seuraava pari, eli pari numero 166, Otto Valtamo sekä Heli Hämäläinen, Dancing Lahti. Lack, lack, boom, diddy, boom, diddy, boom, lack, lack. Tämä pari ansaitsee kyllä nyt ihan erityismaininnan, nimittäin vasta muutama pari
vuoden sitten he oli just tässä lavalla tanssimassa sen seniorin nopean kierroksen ja nyt jälleen uudestaan tässä yleisessä luokassa. Hyvä Otto ja Heli! Yes. Nykysääntöjen puitteissa tämähän on mahdollista, mikäli vaan sitten kaikki kriteerit täyttyy ja kunto kestää. Mennään eteenpäin. Seuraavaksi, hyvät naiset ja herrat, pyydän tänne lavalle pari numero, couple number 129, Masi Sauren and Anna Tjutjunik, Comet Helsinki! Viimeinen pari vielä tältä kierrokselta tänne lattialle, eli hyvät naiset ja herrat. Pari numero 131, Miika Aspiala ja Emilia Reinamo! Noi hatut kruunas kyllä.
kyllä tämän kokonaisuuden ja kyllä te tanssittekin upeasti. Joo, hyvin mä vedän. Eli sitten ollaan viimeistä paria vailla ja hyvät naiset ja herrat, nämä kilpailut sekä tämän sarjan tulee päättämään tässä Boogie Woogin nopeassa kierroksessa pari numero, joka, no pari ei juuri esittelyä kaipaa, mutta esittelen kuitenkin 142 Tuomas Sillanpää sekä Reetta Koivuniemi, Comet Helsinki! Järjestelytauko. Saanko pyytää nyt tässä välissä kaikkia vapaaehtoisia ja talkoolaisia tänne lavalle, niin otetaan yhteiskuva. Eli vapaaehtoiset ja talkoolaiset tänne tanssilattialle nyt kiitos, niin saadaan vielä kuva tuonne meidän arkistoihin. Thank you.